Nyt eletään suklaan ja konvehtirasioiden sesonkiaikaa. Suklaahan säilyy noin vuoden ajan. Täällä mulla on kuitenkin tämmönen konvehtirasia, missä on mennyt päivä, jos katsotaan täältä, yli 14 vuotta sitten. Tarkkaan ottaen yli 14,5 vuotta sitten. Täältä Jukan laatikosta löytyy tämä konvehtirasia. Tähän ulkoisesti näyttää ihan, ei ole mitään ongelmia. Pölyt vaan pyyhitty pois päältä. Tää ekaksi on pakko viedä laboratorioon. Siellähän tarkemmin saadaan selville, että mitä on tapahtunut. Että tää itse valmistaja ei mitenkään tässä mukana. No niin, konvehtirasia. Lähdetäänkö laboratorioon kohti? Moikka Tiina. Moikka moi. Kiitos, että saatiin tulla teidän laboratorioon. Tuleeko tämmöisiä tänne usein? Ei kyllä tule, että yleensä on huomattavasti tuoreempaa tavaraa, mitä meillä tutkitaan, että ihan mielenkiinnolla nyt lähdetään katsomaan, että mitä täältä sitten paljastuu. Kaikki näyttää ihan siistiltä täältä. Oho, vaikuttaa siltä, että kyllä tässä jotain on tapahtunut tämän 14,5 vuoden aikana. Ootko sä nähnyt näin tämmöistä suklaata ennen? En ole nähnyt tämän näköistä ollenkaan. Siis näkyy, että ne on niin kuin reagoinut aika eri tavalla. Jos mä kurkkaan tästä, täällä on likööri, tryffeli näyttäisi aika kova on. Oi se mure. Oho, täällä siihen muren ja likööri. Mä en tiedä, pitäisi täällä olla löysää, mutta nyt se ei ainakaan ole. Mitä luulet, että ei tässä varmaan kuitenkaan näitä kenenkään suuhu katoista, niin jättää tähän pöydälle? Että... Ei varmasti. Siinä menee muutama päivä, sitten me tullaan takaisin tänne. Siltä osin, kun nyt tutkittiin, niin tulokset on valmiit. Salmonella toteaminen ei todettu. Ei todettu. Ei salmonellaa. Ei salmonellaa. Se ei sinänsä yllättänyt. Se on sitten näitä bakteerimaljoja, joita on tähän analyyseihin käytetty. Tulos on siellä ollut, että alle 100 pesäkettä per gramma. Ja sitten jos siitä niitä kasoja olisi, niin ne laskettaisiin, että 15 vaikkapa, ja sen perusteella sitten se tulos määritetään. Ja nyt kun tässä ei ole kasoja, onko se ollut silloin ihan puhdas? Tämä on ollut siis ihan puhdas, kyllä. Wow. Eli tuote on 15 vuotta vanha lähes ja silti ihan puhdas. Näinpä. Joo. Näinpä. Voinko mä syödä tätä? Sanotaan, että se on ihan sun omassa harkinnassa. Joo. Että itse en söisi. Makukaan tuskin on mitenkään erinomainen. Tästä mä lähden takaisin toimitukseen. Tänne menee. Maistuuko? 15 vuotta vanhaa. Lähes 15. Ikä on tietysti aika korkea ja kiinnostava, mutta nyt on semmoinen tilanne, että saa pari kiloa painosta pois. Ei pysty. Ei maistu vai? Ei pysty. Jos et ois sanonut, niin kyllä mä olisin ton ottanut ja syönyt. Mutta nyt jää väliin. Niin kuin sä sanoit. Oi. Tässä ei ollut salmonellaa, tää on ihan puhdas. No toi näyttää siltä, että tuossa olisi joku sokerikuorrutus, mutta toi kyllä elää toi vielä. Onko se sitten, että tää menee mun piikkiin? Mennään tonne yläkertaan katsoa. Tavallaan mua tässä nyt kuitenkin houkuttaa, niin kuin varmasti teitäkin houkuttaa, se maku. Pitää miettiä, että vaikka kun hernekeitto, ei sekään kaikkien mielestä ole kauniin näköinen, mutta moni rakastaa sitä tuotetta, niin ehkä tässä on sama taustalla. Pitäisikö ottaa varmuuden vuoksi kuitenkin tää ämpäri? Laitetaan tuo ämpäri tonne. Ei tästä oikein löydy kyllä semmoista niinku makuelämystäkään, että vanha ja ehkä kun maistuu joku pieni parfyymi. Ei. Jotenkin se ajatus, että se on niin vanhaa ja alustavan aistinvaraisen arvioinnin perusteella näytteen ulkonäössä hajussa todettiin huomautettavaa. No, huomautettavaa, sen pystyy kyllä tässä mainita. Pähkinä tulee vastaan. Ei, toi oli varmasti aika sama makuinen, mitä se normaalistikin on. Siinä ei ollut hirveästi eroa. Pitääkö mu ottaa tähän loppuun päävastus? Eli tämmönen todella valkoista hikoileva tuote. Nyt on niinku valkoinen kaveri. Tässä on tämmöisiä isojakin klönttejä. Oliko se silleen, että toi ei oo hometta? Toi oli vaan pintaan kiteytynyt sokeria ja rasvaa. Ihan nugaa makuinen. Tässähän nyt ei lopputulos tiedä, että miten mulle itselleni käy, mutta tämä oli tässä todella mielenkiintoinen. Ei tullut ikinä aikaisemmin kyllä mieleen, että maistaisi lähes 15 vuotta vanhaa konvehtirasiaa, mutta siinä se nyt on. Nyt me tiedetään, mitä laboratoriossa selvisi ja mikä tärkeintä, miltä se maistuu.